Moi, tänään mä teen sitten tällaisen slimin, missä on silkleitä ja helmassa. Tästä hieman irtoaa näitä palloja, mutta ei paljon. Ja tää on ihan ok venyvää. Ja välillä se voi vähän katkeilla. Jo, niin. Sormenjälki tähän jollain tavalla jää. Tähän slimiin, mutta tästä tulee niinku tällainen. Mä siis olin tässä mustaa, sinne laitetaan mustoja. Mä en sitten väriä tätä. Sen takia, että Sirapille ei väriä sitä. Se Formplayn kanssa. Mut joo, mennään katsomaan aineksi kun tarvikkeita. Sekoitusvälineen ja kulhon, missä sä teet, tai kupin, missä sä teet sen. Piloinen nestettä, jonka pitäisi laittaa natriumperähtiä tai kaurihappoa. Ja sitten siihen varmasti käy myös toi silmätipat. Mutta pesuaineesta mä en silleen tiedä kauheasti, koska en ole itse testannut. Mutta ruokasoodaa, jos käytät sitä piiloinestettä ja niin. Sitten tällaista liimaa. Ainakin tää liima käy tähän todella hyvin. Tää Prisman askarteluliima. Niin käy tosi hyvin. Sitten mulla on ihan vaan peruspartavaahto. Tässä kaikki tähän käy ja mulla on tämä Prisman. Sitten se tarkoittaa tietenkin tähän frontleitä ja silkleitä. Eli niinku helmassa ja silkleitä. Mä käytän keltaisia. Tässä on keltaista ja tässä on sitten keltaista silkleitä. Niin joo, mutta nyt mä alan tekemään. Ja sitten mä tein ton äskeisen slimin näillä. Eli mustalla silkleillä ja tällä foamclaylla. Ja tää foamclay on glitterinen, joten siksi tässä on glitteri. Ja tää ei, koska on niin isompi ja siinä ei ole glitteri. Mut joo, aletaan katsoa mitä se tehdään. Eli ekana laitetaan tätä liimaa tänne kulhoon niin paljon kuin sä haluat sitä slimea. Mä teen tän verran. Näin. Sitten laitetaan partavaahtoa. Tän verran. No, riippuu vähän, mutta ehkä vähän vähemmän kuin sitä sun liimaa. Tai en mä tiedä. Jotain sinne päin, niin laitetaan sitä. Mutta siis mä otan tältä. Ja joo, tää on sitten tässä tällä hetkellä. Sitten mä laitan tähän ruokasoodaa. Tää on niinku aika yksinkertainen. Sekoitan. Ja nyt mä laitan tätä piilonestettä hieman kerrallaan. Lähden laittamaan. Ja tää mulla aktivoituu ihan suht nopeasti. Tää lähtee ekalla kerralla. Niin nyt sitten. Niin nyt. Ja toisella kerralla tää on melkein aktivoitu kokonaan loppuun. Okei, tää tarttuu mulle vielä vähän. Ja mä en siis tosiaan väriä tätä sen takia, että se väriää tosi Formplay. Sitä, jos mä vielä laitan vielä hieman, että se saa helposti sieltä pois. Näin. Noin, se tarttuu mun sormen. Tällainen. Mä en tätä nyt silleen tän enempää aktivoi, että mä jätin tän vähän tältä tarttuaksi. Ihan sitä varten, kun mä laitan tätä silkleitä ja frontplaytä.
otetaan eka silkkeleitä. Mä en siis tosiaan laita tästä kokonaan, enkä puolia, vaan mä laitan tällaisen pienen palan. Mä siis testasin näitä ihan vaan huomennaksi. Kun hyvä slime tästä tulee, niin tosi hyvä. Ja niin. Kotipupahoja. Ja silkkeleitä ja fankeleita. Mä oon siis ostanut nää. Niin tän mä oon ostanut sellaisessa 6 setissä. Ja sitten nää pikkusetkin fankeleet mä oon ostanut sellaisessa 6 setissä. Ja näitä yksittäisiäkin saa tuolta Prismasta. Ja ne niin 6 pakkaa saa Prismasta ja suomalaisesta kirjakaupasta. Niin saa noita. Ja sekoitan nää aina eka yhteen. Että vähän näkee sitä väriä. Eiköhän niinku paljonkaan tarvi. Tästä tuli tällaista oikeastaan keltaista. Ehkä tähän oli keltaista 2 eri sävyssä. Tää nyt ei oo noin vaaleat, mutta tää on vielä vähän tummempaa. Nyt laitetaan sitten tähän slimeen. Ops. Ja mä siis vasta testasin slimea. Otan nyt vaan puolet tästä, niin sekoittelen. Eli mä otin eka noin niin sekoittelin yhdessä kohtaa ja sitten musta sekoittelin musta kohtaa. Ja sitten jos jää noita paukkuja, Home Circle paukkuja, niin ne mä sieltä niin jotenkin puristelen tai silleen otan pois ne. Okei, tästä tuli ehkä vähän parempi tuosta äskeisestä, mutta tässä on tällainen slime. Ja nyt on vielä vähän tarttuvaa, mutta mä lisään tähän hieman pilmansinestä. Niin sitten se muuttuu ei tarttuvaksi, eikä sen takia mä jätin sen vähän tarttuvaksi, koska se ei ole sitten enää niin paljon tarttuva. Siinä. Ja sitten ihan senkin takia, että tästä ei tippu niin paljon noita paloja. Eli tästä on nyt slimeilta lopputulos. Ja niin. Suosittelen kokeilemaan tätä slime-reseptiä. Tää on tosi hyvä. Nähdään ensi videon parissa. Moi moi!